Kämyläiset on aina loputon huumorin lähde ja siksi ajan saisi varsin leppoisasti kulumaan ihan vaan siihen, että ottaa ylös näitä tämmöisiä erinäköisiä pikkulumihiutaleita, jotka esimerkiksi näkee tässä vihreässä suolimeemissä jotain ongelmallista ja sitten tekevät tällaisia ihmeellisiä ajatuskokeita siitä, että entä jos Marinin hallituksen aikana sellaisia olisi levitelty ja kehitelty, mikä on aika mielenkiintoinen juttu, koska tuo no, Sabluuna-meemi, joka on saanut aikaisemmin kuuluisuutta esimerkiksi no, koronapassikontekstissa. Ja tämmöinen ehdottoman tärkeä keskustelu ehdottoman tärkeistä aiheista niin on luonnollisesti minulle mieleen ja voisin hihitellä näille lopun elämääni. Mutta sen sijaan tartun siihen, että nykyään ei ole ollenkaan tavatonta törmätä siihen kannanottoon, että se ja se, nimenomaan joku liberaali tai vasemmistolainen ajattelu, olisi pelaamassa Putinin pussiin. Itse asiassa se näyttää olevan niin, että jos liberaalit ja vasemmistolaiset puhuu tästä trolli-ilmiöstä, niin ne puhuu Venäjän trolleista tai trollitehtaista ja muista tämmöisistä tietyn tyyppisistä tahoista, kun taas sitten oikeistokonservatiivien tapa hoitaa tämä asia on nimenomaan se, että se sloganoidaan Putinin pussi, mikä on tietenkin ihan hauska, koska se on kikkelivitsi, he. Mutta kun me ruvetaan miettimään tätä, niin tämähän on hirveän hauska, erityisesti jos me muistetaan, että tosi moni persulainen esittää hirveän voimakkaasti, että he on niin sanotusti jämäköitä ja heidän kantansa Venäjään on aina ollut tiukka ja tietynlainen. Heidän itsensä vuoksi toivon, että näin ei ole, sillä mehän tiedetään, että perussuomalaiset oli ennen Ukrainan sotaa venäjämielisin puolue. Ihan isolla marginaalilla he myöskin luottivat Putinin ja okei Trumpiin myös enemmän kuin muut. Ja siksi itse näkisin, että olisi ehkä rakentavampaa lähteä ratkomaan sitä kautta, että puhutaan siitä, miten paljon he ovat oppineet. Mutta tietysti eihän ne ole koskaan mitään elämänsä aikana oppinut, ne ei tiedä mitä se on. Ja toinen asia on se, että ne joutuisi tunnustamaan, että ne on joskus ollut väärässä, mitä ei koskaan myöskään tule tapahtumaan. Et käytännössä ei niillä ole mitään positiota, mitä edes vaihtaa, koska kysymys on vaan siitä, että on se vihollinen, jota vastustetaan keinolla millä hyvänsä, ne keinovalikoimat voi vaihtua, koska se ei ole merkityksellistä. Ei näitä kiinnosta argumentit ja edes välttämättä hyvät jauhotukset, vaan se, että se efekti vastustetaan. Mutta on tosiaan ihan mielenkiintoista muistaa, että jos me mietitään Putinin pusseja, niin Putinin pusseista on tullut aika paljon materiaalia, eli aikanaan, kun esimerkiksi Jessica Aro teki sen Putinin trollit-kirjan, niin silloinhan kansallismieliset hyvin voimakkaasti hyökkäsivät Jessica Aroa vastaan. Se oli oikein kunnossainen piinakampanja. Siitä oli oikeusjutut ja kaikki. Me tavallaan tiedetään, mitä se tarkoitti. Ja se oli tavallaan aika kuvaava, että Jessica Aro kirjoittaa kirjan Putinin pusseista ja sitten nämä Putinin pussilaiset tulee itse ja ilmoittautuu. Se on vähän niin kuin katteliset, minkä näköisiä tahroja on lakanoissa, että mielenkiintoista, että se oli sille ihan kätevä, että sä vaan kiteet kirjan, että Putinilla on tällaisia trollioperaatioita ja sitten sä katot, ketkä ilmoittautuu. Tää on vähän niin kuin antifeministejä ettis, että parhaat argumentit feminismin puolustamiselle ei löydy feministien omista argumenteista, vaan feministeihin reagoivista kommentoijista. Ja tässä hengessä niin tietenkin täytyy muistaa kaikki Backmanit ja Putkoset ja muut, niin ne on tämmöinen selkeästi, hyvin avoimesti Venäjän puolella oleva toimijajoukko. Ja se on tämmöinen oma lokeronsa ja ne on tavallaan pelannut sitä niiden omaa peliä. Mutta monesti se tilanne on vaikeampi. Otetaan nyt esimerkiksi meidän persulaisten suuret nimet, jotka tosi monet on ratsastanut MV-lehden varassa. Ja mehän tiedetään, että MV-lehti ja Ilja Janitskinit ja muut tämmöiset, niin on pyörinyt. Ja sitten se lehtihän on mennyt myöhemmin aika voimakkaasti niin kuin putinistien taskuihin. Ja tässä mielenkiintoistahan on se, että me usein nähdään, että Halla-aho on skripta ja kaikkea muuta tällaista. Mutta tosiasiassa MV-lehden vaikutusta esimerkiksi vuoden 2015 poliittisessa myllerryksessä ja ylipäätään siihen liittyvissä suosion nousuissa, niin sitä ei voi vähätellä. Et käytännössä perussuomalaisten koko vaalikampanja käytiin somessa, eli hommafoorumit ja
nimenomaan MV-lehden jutut oli semmoiset, minkä kautta se koko suosio nousi. Et se on se nimenomaan tämän nuivan siipen nousu vieläpä, että jos puhutaan niin kuin Soinin ulkopuolisista tyypeistä, niin tämä on se juttu, mistä ne on saanut sen kaiken valtansa. Eli käytännössä tämä MV-lehti on ollut äärimmäisen relevantti. Ja tässä on tullut vähän semmoinen ongelmakin tietysti, että jos meillä on esimerkiksi tämmöisiä somemestareita, niin kuin no Tynkkynen, jonka otin tuohon itse asiassa noihin suolimeemi-juttuihin heittona mukaan aikaisemmin lähinnä sen takia, että Tynkkysen käsitys someilusta on aika mielenkiintoinen. Hän on somettanut itsensä suosioon ja käytännössä, kun seuraa hänen julkista elämäänsä nyt tällä hetkellä, niin se hyvin suurelta osin koostuu siitä, että hän menee eduskuntaan, ei ajakseen asioita tai tehdäkseen suoraa politiikkaa, vaan voidakseen tehdä TikTokiin ja muihin somekanaviin semmoisia videoita, missä se kävelee ulos sieltä eduskuntasalista ja rupeaa puhumaan jotain monologia. Se on se, mitä se tekee. Performanssi, olen vaikuttaja, minä tulen täältä paikasta, minä olen oikeasti käynyt tuolla, minä olen oikeasti käynyt tehnyt työtä. Kaikki on performanssi. No tosiaan se voi olla ihan hyvä, kun muistaa, että mitä ne sen työt on, että punahilkkaa ja satuja ja virsiä ja ties mitä siellä ennätyspuheenvuorossa tulikaan läpikäytyä. Mä en jaksa enää edes muista, eikä kyllä muista hänkään, mikä on sääli, koska kun pitää eduskunnassa puheen, niin kyllähän se olisi hyvä muistaa, se on kuitenkin meidän maan tärkein ja keskeisin lainsäädännön paikka. Mutta tosiaan tämä MV-lehti on ollut tosi merkittävä ja siellähän on tietenkin tämmöistä vaikuttamista muutenkin aika laajasti. Mutta sitten on pakko muistaa, että somessa on esimerkiksi näitä Venäjän tiedustelupalveluja ja muiden vastaavien pitäviä ryhmiä ja niissähän tämä putinismi on hyvinkin mukana vielä tälläkin hetkellä ja näinäkin aikoina. Ja tässä mielessä tavallaan niin täytyy muistaa, että jos me otetaan esimerkiksi joku Tynkkynen ja joku Halla-aho, niin joo, niillähän on MV-lehti niitä nuolevaa materiaalia täynnänsä. Ja meillähän on se, että meillä on esimerkiksi, no Tynkkysen on aika paha sanoa, että hän ei ole mitenkään erityisen Putinin pusseissa ollut, koska no, hän kertoo sen itse. Ja jos hän itse ei kertoisi, niin no, Venäjän oma media on kertonut. Eli meillä on ihan suoraan juttuja siitä, miten siellä on käyty. Eli siellä on käyty ja siitä on tehty Venäjänsä tällainen propagandajuttu sen ympärille ja näin. Eli me tiedetään, että Tynkkysellä on ollut aika voimakkaita liitoksia siihen Venäjän suuntaan. Mutta tämä ei ole välttämättä ollut semmoista ideologista kaveeraamista, mitä sitäkin toki on nähty. Että meillä on näitä tämmöisiä jännittäviä toimijoita ollut siellä, jotka on ollut Venäjään kytköksissä. Se on semmoinen jännä, samoihin kuviin päädytään hyvin hämärillä ja jännittävillä tavoilla. Ja sitten ollaan vielä tässä sosiaalisissa ja poliittisissa liitoksissa. Ja tavallaan näitä ihmisiä sitten pitää kuunnella, kun he sanovat, mikä on Putinin pussiin pelaamista. Että jotenkin musta tuntuu, että jos silloin Jessica Aron aikaan se oli se, että jos sä puhuit Putineista ja putinisteista ja sitten jostain puskasta nousee joku, joka sanoo putinisteja ei ole olemassakaan, se on vihervasemmistolaista mädetystä ja valehtelua se koko termi, että se on niiden poliittinen termi, niin nykyään se on mennyt siihen suuntaan, että putinistin tunnistaa siitä, että se rynnistää jostakin pusikosta esiin ja sanoo, että ahahaha, tuo ja tuo, niin Venäjän pussiin pelaa, jos niin kuin äärioikeistoa vastustaa ja kaikkea tällaista, koska sä näet sen niistä kytköksistä. Se niin kuin näyttää kääntyneen hyvin voimakkaasti, mikä on tietysti ironinen hetki, kun minä teen tässä videota, jonka aiheena on persulaisuus ja putinismin jännittävät kytkökset. Mutta se, mitä mä haluan kuitenkin sanoa, että yleisesti ottaen suurin osa perussuomalaisista ei tällä hetkellä ole erityisen Venäjän myönteisiä, eli ovat korjanneet mielipiteitä. Mun mielestä siis tämmöisistä asioista pitäisi kiittää laajemmin. Sen pitäisi olla jotain sellaista, josta voitaisiin tavallaan niin kuin taputtaa olalle, että hyvin teit, et ole enää putinisti, olet nyt parempi kuin eilen. Sitä kutsutaan oppimiseksi. Sitten toisaalta on siellä vähän välistä sellaista makua, että hetkinen. Ja mitä enemmän mennään niin kuin kansalaisvaikuttamisen puolelle, niin sitä enemmän siellä tulee vastaan sitä, että hetkinen. Ja sitten me muistetaan, että hei, ei Putin ole mihinkään lopettanut. Sillä on suunnitelmia Suomen varalle. Aivan varmasti sieltä tulee erinäköisiä tämmöisiä hybridioperaatioita ja niiltä on pidettävä silmät tarkkana. Eli ei mennä siihen
putinistiseen meininkiin. Ja nykyään pitää olla tarkkana, koska no, mullekin joku on ilmeisesti saanut päähänsä, että mä olen erityisen nyt tämmönen Israel-vastainen ja Palestiinan myönteinen, niin ne on yrittänyt syöttää mulle kaiken näköistä tämmöistä ihmeellistä propagandaa. Mulla on silleen, että minkä ihmeen takia joku haavoittunut lapsi kantelisi jotain hemmetin suoraa palestiinalaissymboliikkaa, jos se ei ole jossain niin kuin poliittisissa kytköksissä joku vaarallinen aktivisti. Ja ennen kaikkea, minkä ihmeen takia silloin noin vähän sormia, ei kun liikaa. Mä en osaa katon laske. 4 ja 6, niin ne näyttää vähän samalta. Mut just se, että niinku jollain halvalla tekoälyalgoritmilla on sit tehty tommosia propagandakuvia, niin niitä uskotaan vaikuttavan. Ja tää on just se, että sun täytyy aina muistaa se, että älä hyppää siihen Concorde-efektiin. Eli vaikka sä olet mennyt jonkin asian puolelle ja sä oot sitoutunut siihen voimakkaasti, niin se ei ole hyvä, että siihen vaan jää. Et en voi tunnustaa olevani väärässä ja sit sä rupeat panostamaan, koska sit lopputulos on se, että esimerkiksi Israelin puolella niin on paljon semmosia Israel-tyyppejä, jotka selvästi alkaa tällä hetkellä olla siinä tilanteessa, kun ne aluksi selitti sen, että se sota on oikeutettu, niin nyt niitä on yhä vaikeampaa ja vaikeampaa tavallaan irtautua siitä ja tunnustaa, että myös Israel voi tehdä väärin iskässä esimerkiksi joihinkin leireihin, jossa ei ole mitään tämmöistä sotilastoimintaa tai muuta tällaista. Ja tässä kontekstissa niin ne sitten on hirveän voimakkaasti sitoutunut siihen, että ne käytännössä puolustaa kansanmurhaa, joka on käynnistynyt ihan tavallaan hyvästä syystä, mutta se lopputulos ei sitten ole kauhean miellyttävä. Ja sen takia pitää aina muistaa olla kriittinen myös sille omalle näkökulmalle ja yrittää jotenkin kiittää heitä, jotka esimerkiksi oppii, että ei ole enää putinisteja. Koska niin kuin, kyllä mä tykkään siitä, että persulaiset on nyt vähemmän putinisteja kuin mitä ne oli eilen. Toivottavasti trendi jatkuu. Et jos siitä Ukrainan hyökkäämisestä jotain hyötyä oli, niin nykyään jopa Jordan Peterson-fanit voi olla sitä mieltä, että Jordan Peterson on väärässä jostakin. Esimerkiksi Venäjä-kannoista.